Pelivideo. No, sun pitäisi tehdä YouTube-videoita, vaikka Inkrys-pelivideoita, niin. Ja mä olen täällä kuvaamassa tätä liikennettä. Kuunnelkaa noita ääniä. Peliäänet. Jee! Ollaan nyt täällä kivassa paikassa. Oi! Nothing happened. Surprisingly. Hei! Tihentän mape. Kuistas nähdään olla? Rinna. Yeah. Niinku. Joo oikeesti. Ja ite jaksa odottaa mitään. Boring. En mä oikeesti tajua, et miksi tää pitää odottaa. Mut anyway. Onks se bussi pian tulossa? En mä tiedä. Okei. Tämä on tässä. Fokus. Oli mun puhelinkuoressa kiinni. Onks täällä peili? Ei varmaan niin. Koita jotenkin. En tiedä kuinka hyvin te näette. Mutta te ette näe yhtä. Joo, ette näe. Perfect. Pitää oikein tarkkana. Sillä kun mulla on hyvin työtä, niin mä tein jotain ihan tosi randomia. Mä en tiedä mitä randomia. Se pitäis tietää. Hei. Onks tuolla koira? Katsotaan. Ja iskän pelivideo. Iskän iPhone 6 of the S. Täällä on sitä kameraa siitä. Siinä on se kamera nyt. iPhone 6 of the S. Hehe. Yeah. No me odotetaan tätä bussia varmaan niinku 1 000 000 tuntia. Sen pitäisi olla kello 5, eli kello 16.58. Eli vielä about pari minuuttia, okei? Pari minuuttia. 2 minuuttia. 2 minuuttia. Sitten sen pitäisi olla täällä. Okei? Eli nyt sitten vähän aikaa odotetaan. Joo. Eli siis me ehkä sit nähdään sitten, kun se bussi on tullut. No niin, nyt 1 minuutti. 1 ainoa minuutti. 1 ainoa minuutti, okei? Ja se kulutetaan näitä mallipaisemia. Eli täällä on roskapönttö. Jee. Sitten täällä on. Hei isi! Se pitäis tulla! Täällä on tämmönen postilaatikko. Ja sitten fokus. Täällä on tämä bussiodotuspaikka. Mä en oikein haluais mennä sinne, koska jos